Nouskaamme laulamaan hallelujaa ja kuulemaan päivän evankeliumia. Johannes kirjoittaa 11. luvussa. Ylipapit ja variseukset kutsuivat neuvoston koolle ja kysyivät siltä, mitä meidän pitäisi tehdä. Se mies tekee paljon tunnustekoja. Jos annamme hänen jatkaa näin, hänen uskovat kohta kaikki. Ja silloin roomalaiset tulevat ja ottavat meiltä sekä tämän pyhän paikan että koko kansamme. Silloin yksi heistä, Kaifas, joka oli sinä vuonna ylipappina, sanoi, te ette ymmärrä yhtään mitään, ettekö te käsitä, että jos yksi mies kuolee kansan puolesta, se on teille parempi kuin että koko kansa joutuu tuhoon. Tämä ei ollut hänen oma ajatuksensa, vaan sen vuoden ylipappina hän lausui ennustuksen. Jeesus on kuoleva kansan puolesta, eikä vain sen kansan puolesta, vaan kootakseen yhteen kaikki hajallaan olevat Jumalan lapset. Siitä päivästä lähtien neuvoston tavoitteena oli surmata Jeesus. Amen. Juutalaisilla oli itsehallinto, jota hoiti niin sanottu suuri neuvosto. Siinä oli 71 jäsentä ja sitä johti ylipappi. Neuvoston valta oli kuitenkin rajoitettu. Se ei voinut esimerkiksi tuomita kuolemaan, vaan tämä oli Rooman valtakunnan asia, jota puolestaan edusti Pontius Pilatus, maaherra, siihen aikaan. Roomalaiset muutenkin historian mukaan pelasivat sillä tavalla, että he vaihtoivat ylipappia jatkuvasti saadakseen itselleen mieleisen ylipapin ja suuren neuvoston johtajan. Ja tässä tosin puhuttiin Kaifaksesta, joka oli siinä mielessä poikkeuksellinen tapaus, että hän oli peräti 19 vuotta vallassa. Hän siis osasi politikoida roomalaisten kanssa. Mutta muutaman vuoden tämän tapahtuman jälkeen, josta kuulimme, Rooman keisari kuitenkin erotti sekä Pilatuksen että Kaifaksen yhtä aikaa. On muuten muutama vuosi sitten löydetty juuri tämän Kaifaan hauta Jerusalemista. Siinä luki hänen nimensä Joosef Kaifas. No, tämä evankeliumin tilanne oli sellainen, että Jeesus oli herättänyt Lasaruksen kuolleista, tehnyt yhden suurimmista tunnusteoistaan. Eikö ole surullista ajatella, että kaikki eivät iloinneetkaan tällaisesta tapahtumasta, että joku oli saanut elämän, vaikka oli jo kuollut, vaan nämä ylimmäiset, ne olivat tästä hyvinkin pahoillaan. Ja minkä tähden, sen tähden, niin kuin täällä kuulimme, se mies tekee paljon tunnustekoja, jos annamme hänen jatkaa
Hänen uskovat kohta kaikki. Ja syyksi löytyy sitten tällainen asia, että silloin roomalaiset tulevat ja ottavat meiltä tämän pyhän paikan, eli temppelin ja koko kansan. Todennäköisesti siinä oli kuitenkin kysymys vain siitä, että Kaifas ja kumppanit pelkäsivät oman asemansa ja valtansa puolesta. Ja vähän ironisesti ajatellen tämä Kaifaan lausuma toteutuikin. Temppeli tuhottiin ja kansa hajotettiin ympäri maailmaa silloin, kun Jerusalemiin roomalaiset hyökkäsivät ja sen valloittivat. Tämä Kaifashan sanoi näin, että ettekö te käsitä, että jos yksi mies kuolee kansan puolesta, se on teille parempi kuin että koko kansa joutuu tuhoon. Tietyssä mielessä se on totta. Näinhän menetellään esimerkiksi, jos vihollinen uhkaa maata ja hyökkää, silloin monet nuoret miehet, sotilaat uhrautuvat tai joutuvat uhrautumaan koko kansan puolesta ja kansallisessa hätätilassa puolustavat henkeen ja vereen omiaan maataan ja niitä arvoja, joita siinä on. Mutta tässä oli kysymys viattoman kärsimisestä ja tämä oli kuitenkin Jumalan tarkoituskin, että näin tapahtuu, vaikka Kaifas ei sitä ymmärtänyt. Mutta niin kuin tässä sanotaan, että hän oli ylipappina sinä vuonna, kun nämä tapahtuvat, ja sen vuoksi hän lausui tämän ennustuksen, että Jeesus on kuoleva kansan puolesta. Mikä oli ylipapin tehtävä? Kerrotaan, että se oli Aaronin pojista, siis leeviläinen, valittu ylipappi sukupolvesta toiseen. Ja hänen tehtäviinsä oli muun muassa tärkeimpänä kerran vuodessa mennä temppelin kaikkein pyhimpään, johon muut eivät saaneet mennä, vain ylipappi kerran vuodessa, ja siellä uhrata kansan syntien ja myös omien syntiensä puolesta. Hänen tehtävänsä oli siis valita sovintouhri suurena sovintopäivänä. Ja näin hän tässä toteuttaa Jumalan tarkoittaman tehtävän, sillä Uuden testamentin sovintouhri on Jeesus Kristus. Johannes varsinkin monessa kohtaa todistaa evankeliumissaan, että hän oli uhrikaritsa, Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnit. Hän tekee ei vain toistettavan sovinnon, vaan iankaikkisen sovinnon, niin kuin tuo hebrealaiskirje, josta toinen lukukappale sitä kirkastaa meille. Johannes sanoo, että hän on kuoleva kansan puolesta, ei vain sen kansan puolesta, vaan kootakseen yhteen kaikki hajallaan olevat Jumalan lapset. Siis puhuu nyt
Israelin ulkopuolisista ihmisistä. Miten hän kokoaa ne yhteen? Apostolit tästä sovituksesta kertovat, varsinkin Paavali puhuu toisessa korinttilaiskirjeessä ja sanoo näin, että Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, ei lukenut heille heidän syntiänsä ja on meissä sovintosaarnan säätänyt, eli antanut meille sovituksen viran. Ja Jumala on sen, joka ei synnistä mitään tiennyt, meidän edestämme synniksi tehnyt, että me hänessä tulisimme siksi vanhurskaudeksi, joka Jumalan edessä kelpaa. Ja Paavali sanoo, me pyydämme teitä Jumalan puolesta, antakaa siis sovittaa itsenne Jumalan kanssa. Näin se Jumalan lapsien kokoaminen tapahtuu tämän sovintosaarnan kautta, joka Kristuksen kuolemasta julistaa. Ja tämä meidän evankeliumimme, se on oleellisesti juuri sovituksen sanomaa. Se on sanomaa siitä, että sinun syntisi on sovitettu. Ne annetaan sinulle anteeksi evankeliumissa. Näin saat tänä päivänäkin uskoa. Omat syntisi, ne ovat anteeksi Jeesuksen Jumalan karitsan vuodatetussa veressä ja hänen nimessään. Aamen. Nousemme nyt tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiinnaulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän.